Morjesta ja tervetuloa tämän My Summercar-jakson pariin. Ja mitä puhetta kun sinne videon puolelle? No niin, se olisi keskiviikkopäivä. Ja se auto olisi siellä Flätarilla laitossa. Tökin tänne jo valmis bensapöntön jarrunestettä, öljyä ja jäähdytysnestettä, jos niitä mahdollisesti nyt tarvii ja siellä Flätarilla. Ja koska kello on jo kuitenkin 4, niin minä otan tuon puhelimen pois ja menen koisimmaan. Siksi aikaa, niin katsotaan mihin asti se nukkuu. En tiedä yhteen, varmaan iltaan tai yöhön. Yöhön. Mutta moneenko? 12. Ei tässä taas niinku mitään tekemistä ennen kuin se Flätari soittaa. Tuo Skipanderoskin on tossa niinku niin kilju. On valmista, mutta kun mulla on ne pöntöt tuolla pihan, niin sitten olisin äsken älyn, niin olisin käynyt ne pöntöt tyhjentämässä. Ilmeisesti siis jos P-nappia rämppää tässä pelissä kuseemisenkin jälkeen, niin sitten tulee, joo, siitä tulee dirtinessi. Ihan vaan rämppää tuolla. Onko dirtinessiin kuoli? Se pitää testata. Voitko sitten niin? Savehan siinä menee, paitsi että niin on, että se on yksi kuolema sinne. Kokeilla. Rämpättää sitä niin pitkä, että tapahtuuko sitä mitään. Mie en nyt oo tuossa suihkussa. Mie vaan rämppää sitä peetä, että sitä dirtinessiä tulee niinku koko ajan lisää. Ilmeisesti siihen ei voi kuolla. Nähtävästi ei, koska ei mitään tapahdu. No ei sitten. Ja se kuitenkin heti lähtee puhistumaan. Onkohan se siis mitään vaikutusta sillä sitten loppupeleissä tässä on? Se vaan, että tuon vituttua tuon mittari tossa. Jos sitä ei kerran tapahdu mitään. Ja miksi pissaus nopeasti, jos sinulla ei edes pissata, niin tulee dirtinessiä. Vähän tyhmä juttu. Kas kumma, kun ei vesi laskuu vielä tule. Voi vittu! Mitenköhän toi, jos tuota ei pysty maksamaan tuota sakkoa, niin tullakohan ne poliisit hakemaan vai? Että miten äkkiä se niinku pitäis pystyä maksamaan. Niin kommerkooprat on muuten rallyet on tässä alla, tässä jenkissä. Nyt vasta tajuu se. Mikä saapi ostettua myös satsumaan. Tämä akku se ekansa kyllä lattaavan niinku yhtä, vaikka se on montako kertaa minä olen tässä tämän sarjan aikana laittanut tuon lattaukseen. Kyllä sillä satsuma lähtee kääntymään, ei se lattaava. Siis en mieti, latautuuko se satsumassa, mutta yksi mikä tässä olisi hyvä, niin olisi starttikaapelit, että voisi toisesta autosta ottaa apuvirtaa. Taskulampuihin on siellä rannalla, niin täällä oikeastaan mitään pysty tekemään. Siis hetkinen, entäs onko se grillattu kalaa vielä jääkaapissa? Katoahan, se on säilynyt vielä siellä. Syödäänpä se sitten pois. Tuosta ei tässä tule pahemmin janoa tuosta kalasta ja se viepi melkein koko nälän. Siis jos nälkä on, tuo mittari on ihan täynnä, niin se vie koko nälän tuo grillattu kala. Mutta tuo on hyvä, että sitä ei tule janoa. No. Tähän nuo tuonne kautta, säilyykö ne siellä savetuksen jälkeen, että jos niitä sattuu tehdä, mieli tehdä tuleet, niin tosiaan tähän laitatte sen kalaan, niin se grillautuu, niin kuin sanoin. No niin, Flätari soitti justiinsa korjaamolta, että työ on valmis ja kello on vasta 6. Siis tasan 6 soitti, että työ on valmis. Joten lähdetään hakemaan se
täällä on tosiaan vielä pimmeitä tai hämärää. Minä otin tosiaan näitä roippeita mukaan, jos sattuu tarvimaan. Lähdetään tutkailemaan se, saiko se siitä mitta irti. Soppiko tuosta välistä? Helposti. Ihan tuo musta taas, vai alkaa se taas sataa mun vaihteeksi? Mitä tää tuntuu, että aina kun on tämmönen aamuaurinko ja muuta on niinku about silleen muuta on niinku silleen tosi niinku nouseva sää, mutta näistä ikkunoista et näe mitään vittua läpi, kun nää on niinku niin sottaset. Niinku ihan järjetöntä. Harmi, kun ei voi enää kiertää mistä, kun ei millään jaksas ajaa sinne. Sillä meni niinku 2 päiväksi sillä meni tehdessä sitä, vai 1 päivä. Miks me sen keskiviikkona vai tiistaina, en ole ihan varma. Mutta ainakin se matka meni tyylikkästi, kun paska meni katon kautta ympäri, kun me tuli ulos autosta ja niin, että Noutu Self elää enää parkkeeraa autoa mäkeen ollenkaan, vaan tasaiselle. Ja tulet sitten vasta ulos autosta. Liikut vasta sitten, kun olet painanut oven täysin auki. Että muuten voi käydä hassusti. Mitä vittu minä? Tästä tarvii pykäliä vai? Toi on hyvä tuo kakkospykälä ajella. Tuolla ykköspykällä tosiaan kun lapasta lähtö heti. Tosi ratilla ja polkimilla se on niin paljon parempi, että kun voit jopa säätää sen kaasun määrää. Se on nähdä, että miten paljon siitä puuttuu litkuja ja sitten mietiä yhtä, että onko mulla pitäisi olla molempien pönttöjen täynnä, bensapöntön ja dieselipöntön, että siinä pitäisi kyllä olla polttoaineita tuossa pöntössä. Mutta koska on aamu, niin sama ajaa suoraan kylille satsumaisella, jos se mahdollisesti on edes kunnossa. Ja käydä samalla tankkaamassa. Tankkaamassa ja hei, tässähän minä lensin. Minä katoin äsken pienen pätkän sitä Futakea. Mitä siinä oikein niin kuin tapahtui. Niin se näytti siltä, että joku toinen osa lensi tänne ihan kiinni tänne takaseinään. Oliko se sitten se ovi mahdollisesti? Omaa pää menee sivuutta, kun kahtoo tänään. No, tämäkin on sitä takaseinää ilmeisesti. Kyllä. Täällä kyllä mitään on. Luultavasti se on sitten kaatopaikalla. Se ovi. Tänne se lensi joka tapauksessa sen poskipellin kanssa. No, antaa sen olla sitten siellä. Mikä? Mennetä käveelläkö sitä joku vai? Kasvi tuli maasta läpi. On niin ärsyttävää, jos tässä ei ottaa osia häviä. Pitkään aikaan mitä mä tätä pelaan, niin mä en oo ajanut mihinkään niinku autoon paskaksi. No niin, nyt en ruvennut sekkoilemaan tämän pelin. Niinku siinä yhdessä, en muista missä jaksossa, mutta se kuorma-auto lensi vittu ympäri siinä pihassa. Minä menin vaan sinne sisälle. Ja lasit lensi ja kaikkea. Nyt nähdään, kun Fleetari saa mitään aikaa jokin. Hei, meillä täytyy olla renkaat. Meillähän ei ole renkaita. Mitä helvettiä? Siis mitä vittua? Se ei niin kuin laittanut mulle renkaita. Eli mitä se teki? Korjasko se niinku jarrut olevinnan pelkästään vai mitä vittu se oikeesti teki?
No tota öljykkä kyllä ihan maksimissa. On se tuo fleetari niin reilu äijä. No voi jumaliste. No niin. Männöhän sitä sinne. Mutta öljyä. Mitä se stikku sanna? No maksissahan se. Sitten neste. Sitä on varmaan sitäkin tullut ylös ulos siinä, kun se oli katollaan. Aa, se on täynnä. Jopa. No mitäpä minä näitä tuonne ainakaan vielä kantan. Prakefluidia luultavasti ei ole. En tiedä vielä. Kytkin siinä on hit toimi, mutta avattanut nämä kaikki. Kato, että minnekä mennä ja mitä mennä. Jarruja siinä ei joka tapauksessa ollut ollenkaan. Siis mitä nämä on kaikki täynnä? Nämä on kaikki täynnä. Mitäs vittua se näin ne jarrut sitten? Oli se vitu akku. Siis mitä helvettiä on ollut vanteille pitää tehdä, että niihin oksi mennään renkaat päälle? Mitä sille pöntölle on taas käynyt? Tämä on taas irti. Ei saatana, ihan samaa. On sinne jarruta näihin nyt. Nyt se tullu se fiil. Mitä, millä vauhdilla? Okei, eli mä nyt tutkin, että miten ne renkaat oikeasti pitää laittaa. Ne pitää ihan oikeasti kaikki 4 vannetta pitää olla irti autosta ehdottomasti, muuten ei tapahdu mitään. Ja ne pitää olla tuolla, ne pitää viedä tuon jätkän toimistoon ne vanteet. Ja silloin se asentaa niihin kumit. Ja ilmeisesti kiillottaa myöskin ne. Mutta ei mulla enää varaa ostaa niitä renkaita. No niin, minä kävin tekemässä muutaman duuni. Moottorista puuttuu puolet ja vetävä pää on väärä. Mutta saadaan me sitten varmaan sellainen kauppakassu. Sulle voi Teimolta käydä hakemaan muroja ja mehua sitten. Ei se myy muroa ja muuta hyvä. Hajoneiden moottoriosien korjaus, moottorin säätö. En minä tarvi mitään. No periaatteessa moottorin virityksen voisin ottaa. Paitsi että enpä sota. Hetkinen. Vanteiden kiillotus ja eurooppalaiset rallirenkaat. Mä oon nyt maksanut 3 tämän jälkeen näistä renkaista. Ohje oli, että vie vanteet sisälle ja tilaa ne renkaat ja sitten fleetari soittaa, että ne pitää viedä sinne sisälle, sinne fleetarin koppi. Ja ne on nyt siellä 2. vai 3. päivää, eikä mitään ole tapahtunut, eikä ole soittanut. Yksi likakaava keikka on vaan puhelu tullut. Niin ja minähän maksoin senkin jumaliste sen sakoon, minkä sain siitä paska-auton tyhjennyksestä, sen 10 000, niin jääpä tuommoinen 300. Rahua. Täällä olisi 1 likakaivokeikka. Tuo on se paskahousu äijä, mikä pelkevää kaikkea. Ja kun hetkinen, onkohan se muuta? Oliko tämä just heti äijä? Ja täällä on edelleen tuo paskauton tyhjennys tuonne. Se oli se 10 pulloa kirkasta ja sitten on 1 paskakaivokeikka. Mutta ei noiden takia oikeastaan mitään järkeä on lähteä tuonne kylille. Kai se on vaan odotettavaa tässä pihassa. Mitäs minä sekkoilin tällä? Täällä oli tällä pimmessä, jotta hetkinen. Niin kun tähän jäi pykälä päälle, tää meinas vaan ollut tuonne pakki päällä tuonne vetteen, niin piti kikkailla traktorin kanssa se pois sieltä, niin. Niin ja näitä vehkeitä pitäisi tankatakin varmaan joskus. Tämä pitäisi tyhjentää.
Kiljukännit on silleen, että sammuin tossa aikaisemmin. Mut tota, en mitään sen kummasempaa. Siinäkään ei mennyt, kun tyyppi niinku nukkuu tyyliin tunnin sen jälkeen. Ja se rapuula kesti älyttömän pitkään. Kilju muuten saa ihan hyvin juua, että sammuu äijä. Varmaan 10 pulloa. No niin. Se on Fleetari, hei tää moro. Mitä vittu sä nyt niinku teet? Sä et oo palauttanut sitä mun... Mitä se nyt on? Eihän toi ees valittanut tuo... Siis eihän toi ees ilmoittanut mulle, että se ois tehnyt sen työn. Mä 3 kertaa maksanut sitä työstä. Mä maksoin ekan kerran, mä jätin sinne pihalle ne renkkat ja vanteet. Muistatte. Sitten me jätin toisella kerralla auton alle ne. Ja nyt jätin sinne sisällä. Eikä se mulle edes soittanut, että ne olisi valmiita. Mitä vittukaa, se on ajettava sinne ja katsottava, että se ei ole taas tehnyt yhtä mitään. Elä. Mä lähti loistavasti. Voitko nyt yrittää kulkea suoraan? No, pitäisköhän puolaittaa päälle, niin olisi jotakin. Välivieskän ukotontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdessä. Ei tullut eilenkään. Kyllä olen. Kyllä olen nähnyt ukoista pelottavia unia. Olipahan muuten mun mielestä, missä se Fiat kuski käy kääntymässä. Jos se tulee tätä tietä aina kylältä tästä ohi tuonne kaatopaikalle. Niin mikä päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas niin, on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu niin, löytyy missä se Oulun käy kääntymässä niin kuin puolella päässä. Jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitaa suuremmat. Se on tuo puukukko tuossa pihalla. Onhan se seipi pihalla. Periaatteessa puukuorvon voisi kerätä eikä puukuorvon pistämisen. Siitä saisi semmoinen 1200. Noniin. Palaa nopeasti omalle numerosta 0700-5234-523. Tuiskulossa nähdään. Meinas. Ei ihan. Tyhjätään lämpääsi perintään. Nyt Jovittaja nähdään. Hakkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Nyt. Kyläkä sinä mielellään tulee sieltä tehdä. No nyt on ferkky palautettu. Sinä kuuntelet Toive Radiota. Onko minun vanteellani renkaat? Niillä on renkaat. Perhana. Mikä oli pojalla mielessä? Mutta... Onks toi niinku auto vai... Onks toi niinku en tiedä, ei nyt kyllä kiilotettu oo, mutta... Hei, eihän tää tota... Tähän on mopo, eiks ookki? Taasko se... Joo, se taas kiristi ne itestä. Minkä takia tää kiristää ne itestä ne renkka? Tuota meidän kyllä älä. Joku puki vaihteeksi, niinku se konepeltihin, joka ei vittu mene kiinni enää tuohon. Kiitoksia sinä niinku oikeesti teit sen. Sulla on tullut tämmönen... sulla on konepelin värejä täällä. Mä en oo ennen huomannutkaan tämmösiä. Sutasiko? Se ei niinku rakenna täällä tämmöstä dragsteriä, jossa on siinäkin nuo turvakaaret ja ratasliksit. Mennä se lähtee kisoille vai? Ralli. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 24528. Saa nähdä, että taas toimiko tässä vehkeessä jarrut. Tää vie tota... Ai niin, ja vittu se akku jää paikalle. Vai jääkö? Jäi. Se on se akku tyhjä. Se on ihan salettiin tyhjä tuo akku. Mulla oli vielä... Ferkun kontissa oli yksi pullo sitä. Eikä ollut.
Ei ilmeisesti. Ai niin, ja näille vakiovalssellekin saa muuten ilmeisesti tilattua uudet kumit Fleetarilta. Näin me käsitin. Tehänpä sillä tavalla sittenkin, että me otan nää tältä pois ja mietän nää tänne toimistoon. Ja näitä pitää siis jättää nimenomaan 2 tai 4 kappaletta. Näin minä käsitin. En ole varma, mutta näköjään 4 kappaleella se aina toimi. Ja ilmeisesti näille vakiovalsseille pitäisi pystyä saamaan myöskin tilattua renkaat, kun vain jättää nää tänne. Ainakin uudet vakiorenkaat. On käynnistetään tämä, josta mä nyt lähtökän. Tän takapönttöön taas irti. On siellä virtaa jopa. Olen, että on tuo takapönttö nyt vielä. Minkä takia se ylipäätään ei pysy tuolla, vaikka noin niinku rööki on käessä, niin ei pysty ottamaan työkalumoodia. Missä se on se pultti? Tuossa. Pysynkaalu, on tämä. Se on siellä kiristettynä. Nyt se on kiristettynä. Ilmeisesti tää niinku oikeesti sekoilee ja ottaa tuo. Kantatien kautta. Aina paitsi mulla on nyt nää rallirenkkaat. Tällä muuta oikeesti on enemmän pitoa näillä renkkailla. Heti tuntuu paremmalta kun lähti ajaa. Kulje. Satanen on vauhti jopa. Vähän yli. Ei tää kyllä näillä vakiokamppeilla mikään kauhean, mutta yllättävän hyvästi se ykkösellä ja kakkosella hyökkää. Aina se bensapönttö ja tämän tankki pitää täältä. Heimellä. Jaa, se nousi 15 tuo. Onko se pitäisi olla 14.7? Aina, mutta no eihän tossa ole kyllä lämmötkä normaalissa, vaikka ajan lämätiskissä. Lyhän omalla kaistalla tämä rakkine siis. Tällä uskalla ajaa lämätiskissä, kun lapasta lähtö, niin sit se on 1000 mutkalla ja aina minä poistin sen Meshev-tiedoston muuten ihan suosiolla, kun niitä osia rupesi tippumaan. En tiedä, oliko ne niin mutkalla vai mikä. Niin tota, jos se nyt ruppeis pysymään se konepelti sitten mahdollisesti kiinni, kunhan sinne mökille pääsisi on laittamaan sen kiinni. Ykkösellä ja kakkosella ja kolmosella kitsa liikkuu ihan nätisti, vaan nelosella ei sitä enää oikein jaksa. Tähän pitäisi saada 5 vaihteista laatikkoa ostettua. Taas se minun sohva on lentänyt. Hellesvettiin sitä. Kyllä on komia tämä tykkivalssit. Ja ne jopa niinku pysyy kiinni, vaikka se niinku itestään ruuo sinne. Mikä se reissu oli, mikä mökiltä ajoin tänne kaupalle, niin markka 87 penni makso tankin täyttämin. 3 dl meni tankki. Mökiltä koko matka tänne. Mikä kokoinen tuo muuten oikeesti on tuo jerrykannutissa pelissä? Onko se sen 20 litraa vai 25? Tästä ei puheen ole jerrykanisterista, niin pitäisi auttaa hommata semmonen 10-15 litra jerry, semmonen kevyt kompakti, jos sattuu käymään hassusti ja ei tuota riitäkään bensa jonnekin. 32 litraa. Varmaan niin enpä älynyt katsoa paljon satsumman meni. No mut siinä on joka tapauksessa tankki tänne ja se ei enää vuoda. Tervetuloa te! Kun sinäkö se vaan olit? No sain maksettua bensat kuitenkin. Enkä me oikeastaan tarvi mitään täältä nytten. Onneksi. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. No, kiitos ja terve menno. Ja se minun sohvan paikka on siinä ylhäällä.
Ja siinä oli tämänkertainen jakso My Summer Car ja jakso 17. Ja mitäpä sen kummasempia sanomaan, siellä alalla on sosiaalisen median linkit. Nuo sähköposti ja saa jakaa, saa kommentoida ehdottomasti ja saa tilata kanava, jos siltä tuntuu. Ynnä muuta, eikun morjens.